Joo, nyt tästä ollaan lämpimässä autossa, että oli kyllä järkyttävää keliä, ei voi muuta sanoa, kun ei mennyt ettenään. Ettenään tuolla jäällä, että näätti jo kevään merkki, että tullut, mutta ei. Parina päivänä näytästi, että nythän se kevät tullut, kun aurinko paistui, mutta nyt on kyllä semmonen keli, että huhhuu. Me ei loppuunsa pakkasta ole paljon, mutta tuo tuul on niin järkyttävä, että montakohan metriä sekunnissa puhaltaa tänne. Me ei ollut pulukka pysyä paikalla, kun koitti pilikkiä, niin on kyllä, keli on kyllä, voi sanoa, että on kohilla. Mutta ei se mitään. Ei se mitään. Mulla on jonkun verran pilikkimateriaalia on kasassa, että jossain vaiheessa minä työstän tuossa tuossa jaksoja linjalle, että pari on nyt pari jaksoa saatu aikaa ja eiköhän tässä kevään mitta, niin suohan muutama. Olikohan viime, en muista tarkalleen viime kautta, mutta se, että mä jaksoa taas tulla, että 8 pilikkijaksoa. Nyt ainakin sen verran pitää suoha, jos ei enemmän. Niin riippuu vähän kuinka äkkiä kevät tulee. No ensi kuussahan se on sitten ja tuo, ensi kuussahan se vähän alkaa tuo. Avovesikaasku on tuo merikarvialla se merikarvia joki päivä ja siellä on se julukkiskalakisa ja mullahan on kisa sitten tuota Lutsonin ja Jarppi ja huutokauppakeisaria ja tuota niin en muista ketäs muuta erätulilta taisi olla se nainen sitä ohjelmasta. Niitä vastaan kalastuskilpailu ja tuota silloinhan se vähän niin kuin avovesikas jo alkaa kun päästään siihen merikarvia jokkeen testailemaan ja tuota niin kaiken näköistä ohjelmaa tähän tässä kevään mitta on. On sitten, että kauppiaspäivät taisi olla toukokuussa ja sinne mennään Valajärven kartanon kanssa ja sieltä tullaan kalastusta ja sielläpäähän se tosiaan avovesikas alkaa vähän aikaisemmin kuin tiellä. Mutta eiköhän se varmaan tuossa toukokuun puolella, mitähän se viime vuotta on, niin piässä sitten tuota tiellekin päin niin kalastelemaan. Tuohan se tekee tuosta tuo tuul kanssa, niin silmät on niin perkeleen punut. Se tuo tuulki ottaa noihin silmiin ja kyllä ne on niin valavaton näköiset silmät tuossa, että Eemi on vielä tuossa niin kippenä. Poika on kippenä, niin 38 astetta pojilla kuumetta, niin tuota näin, kyllä. Ja tuota nyt mulla on tuossa tuo sormi tuossa mikin alla. Eipä ollut vielä, mutta nyt on. Siksi se rahissa, kun tiellä on tämä mikki. Siihen sormi osu, niin se kahissa on. Mulla on se mikki tähän kameraan tulossa, että olisi se jo paikalla, mutta kun ei ole tullut, mutta heti kun se tulee, niin sitten minä rupean mikkiä käyttämään, niin mitä rahina, että kohinat loppuu. Mutta ei tässä tämän kummosempia. Tää lähtee tästä jatkumaan matkoja. Katsellaan ihmiset, katsellaan. Ei muuta kuin näihin kuvia tunnelmiin.